Hei! Se on taas tää autisti täällä taas. Ja te saatte taas nauraa tänään, kun Jusu ei osaa kokkaa. Jusu ei osaa kokkaa, Tänään me ei tehdä ruokaa, vaan tänään me tehdään mutakakkua, koska mutakakku on hyvää ja halpaa ja mutaisaa. Meillä on vuoka. Meidän pitää saada niin kun, tämä tonne pohjalle. Ja katsokaa, täydellinen ympyrä. Kela jos tällä löisi ihan täysiä sun naamaa. Kela kuinka paljon tämmönen sattuisi. Joten seuraavaksi me otamme kulhon ja laitamme tänne 150 grammaa voita. Mulla on täällä tämmönen voi, että sillä nyt ei ole kauheasti merkitys. Mä oon tehnyt joskus margariinillakin, ettei se oikein edes maistu erilaiselta. Mä en kyllä tiedä yhtään, että missä kohtaa semmonen 150 menisi. Toi on kyllä aivan liikaa, laitamme. Kun mietitään semmoista niinku voipakettia, siinä on ne. Eikö se ole joku tommonen se 50 grammaa? Ja nyt me iskemme tämän mikroon sulamaan. Seuraavaksi pistämme uunin 200 asteeseen. Me otamme toisen kupin, laitamme sen pöydälle ja meidän pitää pistää sinne nyt kuivat aineet. Eikö mun mikro lähtenyt pyörimään ollenkaan? Ensin pistämme 1,5 desiä vehnäjauhoja. Siinä ne on. Mä en tiedä miten noi eri karkeiset vehnäjauhot eroo toisistaan. Mä vaan aina ostan jotain vehnäjauhoa. No sinne meni vähän ekstraa, mutta ei se. Sitten me isketään tätä, eli pirkka kaakaajauhetta. Mikro, tunne kiinni. Sulaa. Tän piti olla tummaa kaakaajauhetta. Tää nyt on vaan tämmöstä normikaakaajauhetta, kun ei ollut tummaa. Mutta ei se haittaa. Sillä ei ole mitään merkitystä. Tai ehkä on. Ehkä en mä tiedä. Sitten vähän maistuu paskalle, ettei se nyt on niinku mun ongelma. Tätä tulee tosiaan 3/4 desilitraa. Ootteko miettinyt, että vittu, että on hyvä elää. Turpa kiinni. Vittu, että on hyvä elää. On hyvä elää ajassa, missä mä voin vaan googlaa, miten ruokaa tehdään, jos mä en osaa. Noin. Sinne luikahti. Joten tässä olen minä. Minulla on nämä kaksi, eli leivinjauho ja vaniliinisokeri. Mä unohdin jo kumpaa piti mennä 2 teelusikallista, mutta mun mielestä se oli leivinjauhe. Mä kyllä tarkistan. Onneksi tarkistin, koska se oli vaniliinisokeri, mitä meni 2 teelusikallista. Näin, kaunista. Leivin jauhee. Oikein iso. Näin. Nämä sekoitamme. Tää on kyllä tää leipominen satanan sotkusta. Täällä on sotkua ihan kaikkialla. Turpa kiinni, mikro! Shut the fuck up. Miks tää voi näyttää tältä? En tiedä. Mutta voi on voita, oli se paskaa tai ei. Onks mulla oikeesti pelkkää tomusokeria? Se tippu sinne. Täällä on tämmönen matopurkki. Havaitsimme, että mä olin kattonut, että mulla on normisokeria, mutta mulla onkin täällä tomusokeria. Mutta se ei haittaa, koska meiltä löytyy palasokeria. Me niinku vaan murskataan se. Tää kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Mä toivon, että tämmönen sokeri ei eroo normisokerista mitenkään erityisesti. Mites me nyt toimitaan tän homman kanssa? Tässä on meitsin toimintasuunnitelma. Tää homma vähän kusi. Otetaan tää, ettei nää karkkaan. Venakkaa vaan, kun tästä tulee paras mutakakku. Kukaan ihminen ei oo ikinä ennen tajunnut tehdä tätä näin. Siis tietystihän mä voisin vaan mennä kauppaan hakeen sokeria, mutta mikä vittu tekee niin? Meidän onneksi sokeri liukenee asioihin helposti. Siinä on 1 dl. Näin kato onnistuttiin hyvin. Helvetin hyvin onnistuttiin. Jos teillä on ongelma, niin siihen löytyy aina ratkaisu. Se saattaa olla tyhmä ratkaisu, mutta ratkaisu on aina ratkaisu. Tämä on päivän opetus. Ratkaisu on aina ratkaisu. Se ei ole patentti, jos se toimii. Se kuka keksi suodatinpussit oli hyvä jätkä. Tää kyllä menee oikeesti aika korkealle sinne listaan. Tyhmimmistä, mutta samaan aikaan ehkä fiksuimmista jutuista, mitä mä oon tehnyt. Ei voi vielä tuomita. Me ei tiedetä, miten tää tulee päättymään, okei? Okay? Näin. Kattokaas. Siellä on toinen DL-sokeria. Ja sitten me isketään 2 kananmunaa sinne. Aina pitää sooloilla, kun kokkaa. Tässä on nyt kyllä aika paljon sooloa, kun tuolla saattaa olla aivan niin kuin väärä määrä voita. Näin. Ne on nyt siellä. Totuuden hetki koittaa. Sulaako ne sokerit tänne? Kyllä niiden ainakin, siis teoriassa pitäisi sulaa, et
No kohta me se nähdään nyt tota, ainakin ne mitkä oli kunnolla paloinaan sulanut. Täällähän siis on vielä tommosia, jotka ei sulanut yhtä. Ja tähän nyt joutuu tota kaakao paskaakin vähän liian aikaisin, mut semmoista se elämä välillä on, tiettäkö? Semmoista se elämä on välillä. Nää kyllä jää aika paloiksi tänne, et ois ehkä pitänyt jaksaa vaan käydä siellä kaupassa. Mutta ei olis. Ei se nyt niin iso juttu, että sokeri kuitenkin niinku maistuu hyvälle. Tästä tulee kyllä mielenkiintoinen mutakakku, täytyy kyllä sanoa. Sitten isketään nää tänne. Tässä voisi olla myös parempi juttu, millä sekoittaa, mutta minä en jaksa kävellä niin kauas. Eli mä teen niin kuin moninkertaisen työn ihan turhaa, kun mä voisin vaan kävellä tohon ja ottaa jotain, millä on helpompi sekoittaa. Mutta me täällä Jusun kanavalla ei oteta elämässä shortcutteja. Me tehdään muuta kakku siis vaikeimmalla mahdollisella tavalla. Tää kyllä tuoksuu aika hyvälle. Jättäkää nyt kommentti, mitä veikkaatte, onko ne sokerinpalat, katooko ne uunissa vai ei? Mitä veikkaat? Mä huomaan, että tällä T-lusikalla alkaa nyt olemaan aavistuksen vaikea sekoittaa. Yritetään saada täältä ihan kaikki reunoilta. Mulla ei ole nuolia ja meidän pitäisi saada noi systeemit tänne. Tää vuoka taitaa olla ihan s**tanasti liian iso. Mutta mulla on vaan yksi uunivuoka. Pitäisikö tehdä toinen satsi tätä taikinaa, kun tää nyt on selvästi aivan järkyttävän alimitoitettu tonne sisälle. No minäpä teen näin. Vielä toisen mutakakkotaikinan tänne. Katsellaan pian uudestaan. Hei hei! Joten pojat, tän päivän opetus on, että jos miehen tekee mieli mutakakkua, hän ei kysy, että onko minulla ainekset mutakakkuun, vaan miten minä voisin tehdä mutakakun. Tää on äärimmäisen viisas sanonta, mitä mä luulen, että jokainen meistä pystyy soveltamaan meidän jokapäiväiseen elämään. Ja täältä on tulossa nyt toinen satsi taikinaa. Saatatte sanoa, että mä olen tyhmä, ja se saattaa olla totta, mutta ainakin mulla on ideoita. Mä kyllä odotan jännityksellä, miltä tää maistuu. Saattaa olla nyt tän aika häröt setit. Yskemme sen 15 minuutiksi uuniin, ja tapaamme, kun se on tullut pois uunista. Joo, se on nyt sitten valmista. Eihän tästä tietenkään. Mulla on kaunein kakku tullu, todellakaan, kun se on meitsin tekemä. Ja kyllä sieltä niitä sokeripaloja kai näkyy. Siellä niin on sokeripaloja, mut maistetaan. Yritin ottaa puhelimelta noita klippejä ulos. Meni muuten Windowsin aavistuksen solmuun. Joo, ei oo enää alapalkkia ja mun task manageri kaatu. Eikä oo myöskään taustakuvaa. Joo, maistetaas nyt tätä. Täällä meillä on nautinnollinen kakku. No, nyt täytyy kyllä sanoa, että mä unohdin tän uuniin aika pitkäksi aikaa, joten tää on hyvin kuivaa. Tää ei oo yhtään mutaisaa. Kyllä mä sanoisin, että tää on nyt vähän fail. Se on suklaisaa, se on makeeta, mut se ei oo mutaisaa. Ja en mä tiedä, 1,5/10. Näin mä sanoisin mauks. Tää video on nyt niin lähellä 8 minuuttia, että mä puhun tähän vielä tän viimeiset 5 sekuntia. Tilaa kanava ja tykkää videosta. Hei hei!